Moikka! Mä oon tehnyt muutamia suomenkielisiä videoita ja nykyään mä sain kommentin, että mun pitäisi tehdä toisen videon, jossa mä puhun suomeksi. Joten tässä videossa mä haluaisin puhua, miten päädyin Suomeen ja missä kaupungeissa mä oon asunut Suomessa. Mä oon syntynyt ja kasvanut Kiotossa, Japanissa. Ja kun mä olin 7 vuotta, mä aloitin pelata jalkapalloa ja mä oon tykkännyt kasvaa Euroopan jalkapallopeliä. Ja se kokemus sai mut haluamaan asua Euroopassa jonain päivänä. Kun olin yliopistossa Japanissa, mä sain mahdollisuuden asua Kanadassa vaihto-opiskelijana vuoden. Ja mun englanti parantui paljon siellä asuessa kanadalaisten ja englantilaisten opiskelijoiden kanssa opiskelija-asunnossa. Se oli hyvä kokemus ja halusin asua seuraavaksi Euroopassa ja todennäköisesti työskennellä siellä tulevaisuudessa. Valmistumisen jälkeen Japanin yliopistosta sain töitä kansainvälisenä myyntiedustajana perinteisestä yrityksestä. Olin töissä siellä yli 3 vuotta ja sitten mä päätin hakea opiskelemaan maisteriksi Euroopan yliopistoon. Ensiksi tsekkasin Barcelonan yliopistoa, mutta huomasin, että lukukausimaksu oli liian kallis ulkomaalaisille. Sain selville, että Suomi, Norja, Viro ja Saksa tarjosi ilman koulutuksen myös ulkomaalaisille. Saksa vaati syvää saksan kielen taitoa, jotta ulkomaalaiset opiskelijat saa opiskella ilmaiseksi. Ja mä luulin, että Viro oli liian pieni. Siksi mä hain muutaman yliopiston Suomessa ja Norjassa. Onneksi Jyväskylä ja Vaasa hyväksyi mut ja mä valitsin Jyväskylän. Muutin Jyväskylään 2016 kesän lopulla ja opiskelin kansainvälistä bisnestä. Sen lisäksi meidän ulkomaalaisten opiskelijoiden piti ottaa ainakin yksi suomen kielen kurssi. Mä tykkään miltä suomen kieli kuulostaa. Mä mietin, että se kuulostaa kauniilta. Ja mä olin yksi harvoista opiskelijoista, joka suoritti suomea 1-4 kurssiin. Sen jälkeen kun mä suoritin kaikki pakolliset kurssit, mun piti vain kirjoittaa gradua ja silloin mä löysin talvityön Rovaniemeltä, koska mä mietin, että olisi kiva asua jossain muualla muutama kuukauden ajan. Mä olin töissä matkatoimistolla, jossa mä hoidin ja järjestelin matkoja, esimerkiksi revontelimatkoja ja porokelkkailuja. Joskus mä osallistuin matkoille, kun japanilaiset turistit, joka ei puhu englantia, halusi kääntäjän. Vuonna 2018 kevään lopulla mä muutin Tampereelle, koska mä sain kesätyön sieltä omalta ammattialueelta. Olin töissä nopeasti kasvavassa yrityksessä, joka tekee akustisia puhelinkoppeja, ja siellä mä olin ainoa ulkomaalainen. Kesällä mä palautin gradun ja virallisesti valmistuin. Sitten kesätyö loppui elokuun lopussa, mutta mun pomo kysyi, että haluanko jäädä sinne töihin, joten mä jatkoin siellä myyntikehityksen roolissa, joka antoi mulle työmatkamahdollisuuksia Ruotsiin, Saksaan ja Japaniin. Tykkäsin sitä Tampereella, mutta musta alkoi tuntua, että se oli vähän liian pieni ja mietin muuttamista Helsinkiin. Mä sain töitä Helsingistä ja sen vuoksi mä muutin Kallioon Helsingissä. Mä oon tykkännyt asua Helsingissä. Olin kasvanut isossa kaupungissa, joten mä oon nauttinut kaupunkielämästä. Näitä ovat esimerkiksi museoissa käyminen, shoppaileminen ja kavereiden tapaaminen hyvässä ravintolassa. Yksi asia, miksi mä tykkään Helsingistä on, että on ihan helppo päästä luontoon. Vapaa-ajalla mä joskus käyn patikoimassa ja nautin grillata makkaraa. Jossain vaiheessa mä huomasin, että ei ollut helppoa tutustua uusiin ihmisiin valmistumisen jälkeen, joten mä kokeilin muutama uutta harrastusta
esimerkiksi potkunyrkkeilyä, salsaa ja crossfittiä, joka yhdistää erilaisia liikkeitä, kuten painonnostoa, juoksua ja soutua. Mun elämä Helsingissä on ollut kiva ja vuosi 2024 ja 2025 on osoittautunut erityisen mahtavaksi. Kesällä vuonna 2024 mä aloitin uuden työn suomalaisella suosikkibrändillä. Meidän tiimin tunnelma on hyvä ja mä oon oppinut paljon asioita hankinnan ja finanssitieteeseen jutuista. Sen lisäksi mä tutustuin mun nykyiseen tyttöystävään. Mä tapasin jo hänen perheen ja ollaan nautittu kesästä muun muassa mökillä, vierailemalla eri kaupungissa sekä pelaamalla tennistä. Tällä hetkellä suunnitellaan yhteistä Japanin matkaa joulun ja uuden vuoden aikana, jotta hän voi tavata mun perheen ja sukulaisia. Toivottavasti tulen etenemään urani Suomessa ja että voin vaikuttaa positiivisesti muun muassa Suomen talouteen ja kulttuuriin. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Kiitos katsomista. Moikka!